Hei taas rakkaat katsojat, tervetuloa Pyöräpäiväkirjan toisen jakson pariin. Ja ennen kuin lähdetään itse aiheeseen, haluan kiittää kaikkia teitä uusia tilaajia, teitä jotka kommentoitte viime videon ja kaikkia teitä jotka katsoitte viime videon. Sinne tuli kivaa palautetta ja selvästikin uusi konsepti ja tuotanto miellytti monia, mikä oli mahtava nähdä. Ja lisää tulossa. Yes. Eli jakso 2 ja aiheena tänään pyörän esittely. Ja sitä jo vähän pohjustin tuossa viime videolla, mutta nyt mennään tarkemmin yksityiskohtiin, osiin, omiin kokemuksiin ja kaikkeen muuhun kiinnostavaan, mikä nyt tähän kyseiseen pyörään liittyy. Eli eiköhän aloiteta. Yes, hypätään siis esittelyn pariin. Pyörän merkki Rose, Rose, miten se ikinä saksalaisittain pitäisikin sanoa. En ehkä lähde yrittämään. Merkkinä hyvin helposti verrattavissa Canyoniin, mikä varmasti monelle vähän tutumpi. Heillä sama idea kuin Canyonilla siinä, että pyörät myydään suoraan kuluttajille nettikaupasta ja mitään erillisiä myymälöitä tai semmosia ei heiltä löydy. Eli ette tule esimerkiksi tätä merkkiä mistään kivijalkaliikkeestä Suomesta löytämään. Itse olen ostanut tämän käytettynä Jepli Recycledin kautta, missä olin itse aikaisemmin töissäkin. Ja pyörä on pelannut oikein hyvin ja lähdetään katsomaan vähän tarkemmin sieltä vähän osia. Tosiaan pyörän malli on Reveal 04 ja kyseessä on tämmönen Endurance maantiepyörä. Jos et tiedä mitä se tarkoittaa, niin tämä geometria tässä pyörässä on verrattuna semmoiseen perinteisempään kilpamaantiepyörään, niin tämä geometria on tavallaan suunniteltu ehkä tämmöinen niin kuin mukavuus edellä. Siellä on tiettyjä mittoja, mitkä ottaa huomioon sen ajoasennon niin, että se ei olisi niin aggressiivinen. Lisäksi näissä endurance-pyörissä yleensä vähän suurempi tila leveämmille renkaille. Ja tässä kyseisessä mallissa nyt menee vain 3 kakkoset, ainakin niin kuin valmistaja suosittelee vain sinne asti. Niin ei se nyt ihan kovin leveä ole, mutta varsinkaan nykyisten trendien mukaan. Mutta mulla on siellä itselläni nyt 30 leveät ja kyllä tonne aika reippaasti vielä suurempaa mahtuisi. Ehkä jopa 35. Itse osien pariin. Voimansiirto ehkä oleellisin. Siellä on meillä SRAMin Force AXS ja tosiaan 2x12 ja sähkövaihteet kyseessä, eli toimii näillä pikkuakuilla, mitkä saa sitten kätevästi irti kotiin latautumaan. Kahvoissa myös kolikkoparistot, mitkä pitää aina silloin tällöin vaihtaa. Ehkä jopa niiden kanssa on ollut enemmän säätöä kuin näiden akkujen, mutta hyvin simppeli systeemi loppujen lopuksi ja toimineet oikein hyvin. Pari hittiä otettu niin kuin näette, mutta niistäkin selvitty sitten pienellä takaisin vääntelyillä. Kaikille rattaiden koosta kiinnostuneille, niin pakakoko on 1036 ja edessä oli 4633. Sitten pyörän vanteet. Tää on ehkä se suurin muutos, minkä mä tähän pyörään tein saatuani sen. Elikkä tässä oli alun perin semmoset aika matalat alumiinivanteet. Semmoiset tosi perus, niin kun, mitkä monissa pyörissä tulee valmiina kaupasta, niin mä vaihoin niihin nämä Elite Wheels-merkkiset ENT 2.0 vanteet, jotka on 55 milliä syvät. Itse kun olen vähän kookkaampi kuski, niin eivät ole mitään suuria ristituliongelmia aiheuttaneet, mutta sitten taas kun mennään suoraan tasasta, niin kyllä sen hitto vie tuntee, että siellä on semmoiset purjeet alla ja ääni on mahtava, pyörä näyttää mun mielestä paremmalle ja on siinä vaan jotain, en tiedä mitä siinä on. Mutta tosiaan hiilikuituvanteet, ei mitkään ihan kevyimmät, muistaakseni yhteensä jotain 1600 vai 1700 grammaa molemmat kiekot. Ja hydrauliset levyjarrut löytyy edestä takaa, perinteiset. Sitten tosiaan täällä edessä, tossa näette noin SRAMin kahvat, monille varmaan tutut. Jos ihmettelette miksi ne on mulla tossa kulmassa, niin syy on se, että olen tosiaan käynyt Bike Fitissä ja sen takia
jotta saan tämän pyörän juuri tällä integroidulla ohjaamolla omiin mittoihin, niin mun on vähän pakko laittaa ne noin alas. Tietenkin optimaalisempaa olisi hankkia oikein pituinen stemmi, mutta en ole vielä sitä saanut aikaiseksi, niin tuo on nyt ratkaisu. Ja yllättävän hyvin se on myös toiminut. Ei ole aiheuttanut liikaa rannekipuja, mutta ei se kyllä ihan mukavimmasta päästäkään ole. Ja tosiaan siihen on jätetty pieni donitsi-holderi myös, kun olen se lämmännyt tuon stemmin ihan niin alas kuin pystyy ilman, että tarvii noita letkoja lähteä viemään uudelleen. Tosiaan tuossa on yksi spaceri vielä, mutta siitä menee ne letkut läpi ja sitä ei saa auki kuten ne muut spacerit. Sitten meillä on täällä Zefalin satulalaukku ja Rosen alkuperäinen satula, joka on tosiaan Selle Italia merkkinen ja ollut ihan ok. Mulla oli semmonen 3D-tulostettu satula tohon, mutta siinä on ovaalikiskot ja tuo Rosen D-Shape satulatolppa ei sitä vastaanota, eli pitää varmaan tilata sitten uusi, kun semmoiselle tarve tulee. Ja sit mulla on täällä tämmönen 3D-tulostettu Wahoo-mountti, minkä itse löysin tuolta netistä ja sitten eräällä tulostajalla tulostutin. Ja sitten siinä on itse Wahoo Bolt 2, eli legendaarinen klassikko-malli. Siitä on jo uudempia versioita tullut, mutta tämä on palvellut oikein loistavasti tähän asti. Ja siinä fly-pulloa tuommoisessa kisakoossa, mikä aika monesti tuppaa olemaan liian vähän, varsinkin jos menee pitkille kuumille lenkeille. Mutta tämmöisenä peruskesäpäivänä, niin kun lenkki ei ole mikään superpitkä, niin ne kyllä ovat palvelleet oikein hyvin koollaan. Jes, sit tosiaan polkimina mulla on nämä Magenen tehopolkimet mallia, muistaakseni oliko se P715 ja tosiaan nämä Shimano-versiot. Eli mittaavat sitten tehoa ja muita kiinnostavia lukuja ajon aikana. Ja ovat toimineet oikein loistavasti ja oli mukava kuulla, että niihin on tulossa on tullut just noin vaihtopolkimet myös nettikauppoihin. Eli jos jotain kävisi, niin sitten pääsee helposti vaihtamaan. Ja tosiaan, jos ei ole merkkinä tuttu, niin kiinalainen valmistaja, joka on nyt nostanut päätään jopa tuolla ihan pro-tiimeissä asti, jos katsotte Tour de Francea tänä kesänä, niin tulette näkemään heidän pyörätietokoneitaan ja muita laitteistoa käytössä muistaakseni Astana-tiimillä. Jes, nyt on pyörä esitelty. Oleellisintahan pyörässä on se, että sillä on mukava ajaa. Ja tää pyörä on palvellut tähän mennessä mua aivan loistavasti. Ja eikä lähdetä taas vähän seikkailemaan tonne Helsingin teille. Nyt ollaan täällä lähellä Aurinkolahtea. Mä en nyt muista mikä tän rannan nimi on, mutta on upea paikka. Ja lähdetään tutkimaan paikkoja. Yeah, uppercut, punches got him bustin' up. Potion in his double cup, liquor got him buttered up. Yeah, not my competition. Every track is like I got bubble guts. Fast life, buckle up. Yeah, turn an angel into angel dust. Top rope caution, got it jumping like double dutch. Used to take a shuttle bus, I ate a struggle lunch. Turn my woes to wins, you know I had to knuckle up. Hey, big bands busting out a duffel. Bloody knuckles from the last scuffle. Putting dogs back on the muzzle. Might have kicked it for a month, we not a couple. Had to shuffle through my plays, you were getting hard to juggle. Hold up, little stubble on my face, I'm getting more mature. Taas kerran aivan upea keli sattui tälle päivälle. Kyllä tää pyöräily on vaan niinku aivan eri juttu, kun on tämmönen aurinkoinen keli ja mukavasti semmonen pikku viima päällä ja eväät mukana ja tarpeeksi vettä, niin kyllä kelpaa. Graham popping out a rubber band. Yeah, okay. I'm booked for life, catch me if you can. Yeah, hey, 100 grand popping out a rubber band. Never let them get the upper hand. You can't tax me if you don't catch me. Catch me in the field on the route like I'm Crabtree. I branched out backseat, just making them aggy. Nyt mä oon täällä Aurinkolahdessa. Vetelen pitkin näitä rantoja ja tarkoituksena olisi mennä tonne Cafe Campelaan. Se on loistava kahvila tämmöiselle päivälenkille.
just a perk, but the glory attract me. All the women distract me like Fox in a Sassy. It's like I drive a taxi, they left in the backseat. Tosiaan kahvilla käyty ja kotimatkan aika. Mennään kohta ton Vuosaaren metsäpätkien läpi. Ne on aivan upeita. Mulla on vaan ihan kohta tuossa vähän kameran filtteri, niin näette vielä paremmin miltä siellä näyttää. Siellä on vähän pimeämpää kuin täällä auringonpaisteessa tällä hetkellä. Nyt on sit tosiaan uusi mikki käytössä, niin äänien pitäisi olla tosi krispi verrattuna viime videoon. Sitten on paha, kun mä käytän tosiaan tässä kamerassa semmoista zoom-outtia. Eli mun pää on vähän niinku se kameran gimbali, niin sieltä kuuluu kaiken näköistä ihmeellistä röhinää välillä, kun se mountinkaan on vähän vaikea hengittää. Niin nyt on ihan hyvä, että se mikrofoni ei ole enää siinä kameran kyljessä, vaan vähän alempana, niin ei tuu nekään äänet sitten sinne joukkoon. Mutta tosiaan tässä lähestytään Herttoniemeä täältä katuja pitkin. Täällä on vähän työmaata.
Mulla on ollut tosiaan tossa Kruununvuoren sillalla pari hyvää komia ja nyt pari päivää sitten muutama niistä varastettiin, niin tässä voisi sinänsä olla ihan hyvä hetki koittaa. Sitten mä en tiedä pystynkö mä ton kameran kanssa, jos se on mun suussa, niin saattaa olla vähän vaikea maksimoida tuo hapenottokyky. Joo, kamerasuussa ei kyllä mitään chanssia. No niin, nyt aletaan olla kotona päin pikkuhiljaa. Kiitos kun katsoit videon. Laittakaa ihmeessä kommentteihin, jos teillä on jotain toivomuksia. Nyt kun ollaan vielä tälleen ihan alussa tässä hommassa, niin näissä videoissa saattaa olla vähän semmosia hassuja juttuja, että aihe saattaa olla vähän sinne tänne ja kaikkea tämmöistä. Mä toivon, että teillä on kärsivällisyyttä odottaa, että saadaan tää koko konsepti tämmöiseksi tiiviiksi toimivaksi paketiksi. Mutta video kerrallaan. Jos teillä on jotain kysymyksiä itse pyörästä, mitä mä unohdin kertoa, niin laittakaa myös. Ja jos on ideoita videoille tai kysymyksiä, niin niitä myös. Mutta kiitos kun katsoit videon ja palataan seuraavan videon parissa tässä muutaman viikon sisään. Kiitos! Kyseessä ja